Onko se sitä valmista? Voin podcasta käyntiin sanomalla, että tervetuloa seuraamaan J&J Podcast Working Title jaksoa numero 22. Mä niin kuin 1, 2, niin 2 kakkosta. Double do. Ja tämä on erikoisjakso, koska meillä on täällä... erikoisjakso. Meillä on tässä podcastissa kuuluisia vieraita. He eivät ole vielä saapuneet linjoille, mutta he tulevat kyllä. Sanoisin kaveri, joka on keksinyt, en sano suoraan, mutta kaveri, joka on keksinyt, aina vihje, Tesla-auto. Hänellä tapana on ehkä vähän morjestaa kavereita erikoisella tavalla, mutta ei mennä siihen sen enempää. Hän on tulossa tänne. Ja sitten meillä on myös tänä aamuna vahvistu, että Suomen paras jääkiekkoja ikinä tulee myös. Katsotaan, saammeko hänetkin tervehtimään samalla tavalla kuin hänen aateveljensä. Mutta tervetuloa seuraamaan podcastia. Podcast, jossa 2 veljestä, kuin kivestä, minä, Joni Suikeli ja veljeni. Tajusin just muuten tästä, nyt sä oot toppi. Ja mä oon pottomina tässä. Ja tää johtuu siitä, kun mä joudun käydä tässä Discordin uudestaan. Me olemme nyt väärinpäin tässä. Tai onko väärinpäin, oikeinpäin? Miten se sanotaan? Tomato. Mutta me ihmettelemme maailmaa vähän meidän omista vinkkeleistämme. Ja meidän vinkkeleistä tekee erikoisen se, että minä asun Suomessa, Järvenpäässä, ja sinä asut Iso-Britannian kylässä nimeltä Skotlanti, kadulla nimellä East Wemyss. Näin on. Ja tämä aiheuttaa meille semmoisia ihan mukavia tarinoita tulee välillä ja haasteita. Ja yksi iso syy, minkä takia me teemme tämän tänne Twitchiin, on juuri tämä, että koska me joudumme pitämään teemme Discordin välityksen Twitchiin, josta se menee YouTubeen, Spotifyhin ja Apple Podcastiin. Voin sanoa, että nyt, jos joku väittää meitä nyt niin kuin nyt, mitäs me ollaan, boomereita, että me ei osaa käyttää tietotekniikkaa, niin tässä on kuule nyt, tässä on teille nyt. Näyttäkää. Meillä toimii langattomat mikrofonit ja Kuvassa oli äsken ongelmia ja sitten jätkä yrittää vittuda sinne. Tai yrit kusettaa äänien kuule Maljoselle, voi vittu. Mutta siis, väittäisin kuitenkin, että tämä podcast on Suomen, ellei maailman, asiapitoisin. Faktoihin pohjautuva, totuutta kunnioita. Kuin pitkälle sä menisit? Universumi. No, mä menisin melkein vähän vielä pidemmälle. Multiversumia. Jossain voi olla. Jossain siis voi. Veikkaatte, että ollaan jopa asiapitoisempia kuin se, jos multiversumi, jossa minä olen Eevani ja sä olet Donald. Joo, kyllä. Väitän. Mä väitän, että ne ei pysty. Pakkohan se. Niin. Ja sen takia, koska me olemme kuitenkin tämmöinen, niin me halutaan pitää faktat faktoina. Me ei lähdetä vetämään mututuntumalla. Ei tunteella. Ja sen takia näiden lähetysten väli saattaa välillä vähän niin kuin venyä. Koska niin kuin esimerkiksi nyt, koska siis tätä erikoislähetystä varten joudut tekee aika paljon töitä. Aika paljon. Elon on vähän, ei Eloni, ei se ei ollut tulossa. Vähän nyt aina lipsahtaa, mutta ei ole tulossa. Hän on kiireinen mies, kun pitää heilata ja tehdä yhdestä valtiosta demokratia, joka on väittänyt olevan vapauden linnake, niin kyllä se on täyspäiväinen duuni. Että siitä tehdään fasistinen valtio, niin se vie paljon aikaa. Niin, se on ihan joka miehen homma joka tapa. Ei. Siinä pitää siinä katsoa mihin. Ihan erikoinen niin. Mielenlaatu. Joskus pitää ottaa K-vitamiinia pikkasen. K-vitamiini on hyvä. Kyllä. Ja joskus C-vitamiinia. Mutta, hän kuitenkin niin kuin pystyy hyvin kiireisestä, ei ole fasilointi, vaan fasislointi. Miten sä taivutat sanaa?
Fasilisointi? Ei, fasilointi on semmoinen niinku Fasilointi. konsulttien termi, millä voi laskuttaa niinku ihan törkeät hintoja, sillä ne leikkii leikopalikoilla. Tämä on ihan totta, siis mä voin joskus kertoa tästä, mutta muodosta verbi sanasta fasisti. Fasistoida. Fasistoida, no fasistoida on minunkin äidinkielellä, ja säkin oot kuitenkin asunut siellä jo toistakymmentä vuotta siellä. Hetkinen. En ole. Ensimmäistä 10. Toistakymmentä vuotta kesän jälkeen. Niin, totta. Et luulisi niinku rapisseen niinku suomen kielen täältä tossa, mutta kyllä sieltä se pamahti, kato, fasistoida. Mikä se on se sana? Mikä se fasistoida se? Mikä se? Se auto. Se kun sä näyttää paljon yläviistoa oikein kädellä. Mitä se tee? Mikä se ole? Mikä se sana ole? Minkä mittainen se sun lapsi on tällä hetkellä suunnilleen? No, Mä en aio tehdä koska mä tiedän. Mitä? Oikeata kädenkulmaa. Koska? Ottaa sitä kuitenkin kuvakaapaa. Nimenomaan. Minä tunnen internetin sen verran hyvin. Mutta enpä nyt sano sitä, mitä yleensä toistin tässä lähetyksessä. Mä yritän nyt. Ai, sä yrität pitkittää sitä, että missään vaiheessa menee ensimmäinen kerran uuniin. Kuin pitkälle päästään tällä kertaa? Se sitten taas tuli. Sieltä se taas. No niin. Mutta se liittyy aiheeseen myöskin. Mikä? Niin, uuni, totta. Fasisti. Siis mitäs teillä on nyt kuitenkin toi aprillipäivä alkaa? Aprillipäivä? No, nyt mun on pakko sanoa aprillipäivää. Mä oon onnistunut siis, koska olen ollut fiksu, tulevaisuuteen katsova ihminen aina. Ja. Niin olen poistanut tuon Facebook-appin. Niin mä en tiedä, miten aprillipäivä on lähtenyt liikkeelle niin kuin ihmisillä yleensäkin. Ylen uutiset luin aamulla. Ja siellä nyt kuitenkin pidetään niin kuin vähän niin kuin se olisi niin kuin valtion virallinen uutiskanava. Niin se mun mielestä on ihan ok, että siellä ei ole selleen. Ensimmäisenä, että Suomi liittyy takaisin Neuvostoliittoon. Mitä? Joku voisi ottaa sen tosissaan, kuten minä. Eletään näitä aikoja, mitä eletään. Niin. On helvetin vaikea. Varsinkin ulkomaan uutista sanoa enää. Niin. Onko tänään hetkinen, onko tänään aprilli? Ei ole, nyt on joulukuun 15. Aprilli, siis itse asiassa pakko sanoa, että aprillipäivät tuli tänä vuonna harvinaiseen aikaisin. Se alkoi jo tammikuun 16. My eyes are up here. Joo, pitää vastata niin kuin Homer Simpson. Jos taas kauniit ja rohkeat, niin tämän jakson nimi olisi Jake ja Nanni paidan salaisuus. Sä et vissiin käynyt puvustajan kanssa tätä asiaa läpi. Sä vois... Kylmä. Ei. Kuin niin. Voitaisiin tehdä sitä... Voitaisiin tehdä sitä kuuluisaa nännipihan haravointia. Joo. April Fool's Dayhan se on täällä Lontooksi. Niin, onko teillä ollut, onko siellä jotain samalla tavalla tapana, niin kuin täälläkin on? Onko tämä niin kuin ihan yleismaailmallinen niin kuin tapa, että paikallislehdet tai lehdet tekee sen? No niin, sitä mäkin on. Mutta lähtikö BBC News heittämään mitään semmoista, niin kuin, että... Mitään haavista. Kato, kun mä just mietin sitä, että... En ole ainuttakaan uutiskanava. No niin, en mäkään. Siinähän mäkin on niinku... Siis aprillipäivä alkoi nyt tänä vuonna ja tammikuun 16. päivä. Se on ollut yhtä pitkä. Niin ei enää silleen lukee uutisia, mutta välttelee uutisia samalla. Sekin ulkomaan uutisia sillä lailla. Joo. Kovasti. Henkilökohtaisesti luulin, että aprillipäivä oli jo niin kuin eilen tai toissa päivänä, kun ne Suomen presidenttiä kovasti haastatteli, että Putini pelkää Trumpia.
Niin säkin luit. Niin, ja luit sä samalla myös sen yhden toisen hyvän aprillipilän, mikä tuli kans pari päivää sitten, että Trump on pissed off to Putin. Silleen. Hyvä pojat, hyvin ja käsikirjoitus menee. Mm-hmm. Mutta siis toisaalta mietin, miten huonossa asemassa Suomen presidentti on. Se sitten kuka tahansa milloin. Oli USA-presidentti miten mulkku tai epäpätevä tai oranssi niin vaippa päällä, niin ei se voi olla niin paha kuin Venäjän presidentti. Niin. No pakko olla aina eri mieltä Putinin kanssa. Joo, se on niin. Putinihan tulee olemaan presidentti vielä seuraavat 100 vuotta. Eihän se sama Putini ole, mutta samalta se näyttää. Niin. Ja joka kerta se valitaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Äänestyksellä, by the way. Mm-hmm. Ja äänestysprossa on aina 90 jotain. 95. Hän saa äänistä 87%. Niin kuin kunnon ehdassa ja aidossa fasistivaltiossa pitää olla. Että kaikki käy äänestää. Siis tarkoitat varmaan demokraattisessa fasistivaltiossa. Demofasistisessa demofasistit, joo, semmoisessa paikassa, olisiko missä muuten, on paljon demokratiafasismia. Olisiko muuten hienoa? Tuossa nyt heti tuli pälkähti tämmöinen ajatus, että olisiko kuinka hienoa, koska nehän nyt on ajamassa fasistivaltiota USA. Se nyt ei enää tarvitse kieltää, koska siihenhän kuuluu just tämmöinen niinku, vieraannuttaminen, sulkeutuminen tavallaan muista ja vieraannuttaa muista. Nythän on vieraantunut ihan täysin niinku liittolaisista, vanhoista liittolaisista. Että niinku niillä on harvoja enää, niinku, harvaan sille enää, niinku, joo, hyvä, tulkaa vaan kahville, kyllä meillä on pannu on kuuma teille. Niin olisiko kuin hienoa, että niinku, ne muodostaisi uuden valtion, antaa uuden nimen sille. Vähän niin kuin Venäjä silloin kaatui. Ensin se oli IVY. Sitten tuli Venäjä. Joo, niin. Niin olisiko siistiä, kun se olisi niin kuin Yhdysvaltojen demokraattinen fasistivaltio? Se on se kaikki. What? Koska siis Kiinassahan on tämmöinen hauska niin kuin termi heidän niin kuin, politiikastaan on niin kuin sosialistinen kapitalismi. niin mikä? Tarkoitat Kiinan demokraattisessa tasavallassa. Niin, nimenomaan Kiinan demokraattisessa tasavallassa on sosialistinen kapitalismi. Oliko se kommunistinen? Jompikumpi. Se on hirveän tärkeää näille kahdellehan on se, että kun se kommunistinen... Ei kun sosialismin kato ne ajatus. Kommunismi oli vähän liian tuhosee. Sosialismi on vähän niin kuin... Se on decafein, että kofeiinit on kahvi. Totta. Mutta mietin nyt vähän, sekin on demokraattinen tasavalta. No menkää Googleen. Kukahan sen nimen nyt keksinyt ja sitten miten paljon sinne on pitänyt yrittänyt. Ensimmäistä kertaa, kun on niin kuin julkaissut tämän asian tästä lähtien, meidän valtiomme tulee olemaan tunnettu nimellä Kiinan demo. En mä pysty, sano se. Kuomintang, tuosta sanomaan, mä en pysty. Kiinan demokraattinen tasavalta. Niin, vieläkin. Sama kuin se on se Brian Reaganin se juttu siitä, että Pohjois-Korea aikoo kieltää sarkasmin. Niin siellä on vaan ollut yksi kenraali ollut nurkassa, no niin varma. What? What? Joo. Niin, sä olit se on menossa aiheessa. Niin, ei vaan ihan tätä aprillipäivää. Muistatko muuten lapsuudesta yhtään niin oikeata aprillitilaa? Mulla ei tule yhtään. No olihan näitä tämmöisiä, mitä niinku isommat pojat teki tai niinku vanhemmat sanoivat, että se on jääkaapissa kakku, menkää ottamaan. No, kakku, aprilli, tämmöisiä. Julmaa, äärettömän julmaa. Niin, ja sitten mitä ne isot pojat sitten loppujen lopuksi teki, niin eihän niistä nyt sitten... Jos laitat käden tänne laatikkoon ja siellä on semmoinen kaljurotta ja nyt sitä sitten vähän. Siitä sitä päätä.
Tää taas meni tähän. Siis tämän podcastin tarkoitus on myös purkaa lapsuuden traumoja. Kyllä, hyvin pitkälti. Niin siis päätarkoitus. Hei, vedetäänkö pikkuinen tiiseri tähän kohtaan nyt kaikki? Nyt on varmaan suuri osa niistä 100 000 ihmisestä katsomaan. Ja On tää kaikki sanoit, kyllä. että tähän haastetaan aiheuttaa se, että mä olen Skotlannissa ja sä olet Suomessa. Joo, se on hyvä. Kesällä kerran. Kesällä kerran, kauniisti. Saattaa sellainen mahdollisuus, että istutaankin samassa huoneessa. Mutta silti tehdään Discordia välityksellä. Totta kai ihan vaan huvikseen. Sä oot yläkerrassa jossain ja mä oon alakerrassa jossain. Joo, näin on. Päivämäärää emme vielä tuossa sanoa, mutta kyllä sen pystyy lähettämään. Joo, pystyy lähettämään. Joo. Pystyy lähettämään Twitchiin. Että istutaan samassa huoneessa, eikä tarvitse välttämättä todennäköisesti Mitä ei tarvii? Tahtapuhelinta. Niin. Voitaisiin vetää niinku yhdeltä luurilla. Ei vaan Mä veikkaan, että se toteutetaan kuitenkin tällä lääppärin välityksellä, mutta sehän ei ole sen ongelma, koska minulla on 2 tällaista mikrofonia. Niin sehän saako ne molemmat työnnettyä sinne kiinni? Saa, koska minulla on myös... No en mä viitin nostaa, mutta mulla on mikseri myös. Jatkaa kyllä niinku ihan tekninen teema. Ja turha tulla huutelemaan boomeria tässä niin kuin meikäläisen. Aivan turha tulla. Silloin pelit ja pensseli. Pelit ja vihkeet. Mutta tosissaan tämmöinen pikku noppikirja tähän kohtaan. Sellainen kerran saatamme olla samassa tilassa. Saatamme olla, joo. Ja se, että missä tilassa me on. Ollaanko siis Skotlannissa, ollaanko Suomessa, ollaanko Venäjällä? Niin, niin, että miten paljon Putin antaa liekaa meille, että saako siellä Gulagissa tehdä podcastia? Ei välttämättä. Mutta onko Gulagissa ilmanen? Niin wifi. Kysy ensimmäisen päivän jälkeen, kun on hakattu, ensin ajeltu pääkaljuksi, hakattu, ihan vaan tervetuliaishakkaus. Joo, ja sitten painepesurilla, kylmällä vedellä painepesurilla pesty. Sitten katuharjalla tietysti. Ja sitten sitä semmoista valkoista loismyrkkyä joka paikkaan. Loiset kuolee. Joo. Ja sitten siinä, kun kusekset ensin ämpäriin verta ja syljät hampaita, niin voit kysyä sieltä, mikä teidän wifi-salasana? Pitäisi tehdä podcast. Ja luvataan, ettei paljasta, missä me ollaan, koska emme tiedä, missä me ollaan. Me oltiin huppupäässä viimeinen 12 tuntia on oltu huppupäässä. Sitten hakkasitte meidät saatan. Mulla ei ole mitään tietoa. Mä voin olla vaikka vittu meidän naapuri vajassa, mutta mä en tiedä. Eihän Putin nyt semmoista. No ei. Se on sivistynyt nuori mies. Mutta mieti, miten hyvin meillä on asiat niin kuin Suomessa. Ja myös sielläkin on Skotlannissa, että sähän voisit nyt tässä, mä voisin haukkua Stubbia, Orpoa, kaikkia tämmöisiä mahdollisia, sä voisit haukkua siellä. Ehkä jopa kuninkaallisiakin voisit antaa mennä vaan. Niin, varsinkin Suomi. Niin, ja kaikesta huolimatta, sä teet tämän kaiken, sä voit tehdä tämän kaiken, sä tunnet siitä vielä semmoista sä vähän voimaannut siitä ja tulee vähän semmoinen, nyt mä sanoin, että fuck off. Koska sä tiedät, että kun sä oot sanonut ne asiat, niin 5 minuutin kuluttua ei tule mustaa pakettiautoa oven eteen. Ei katoa pelkästään sinä, vaan lähisukulaiset ja ihmiset, ketkä on ollut sit kosketuksissa sun kanssa. Et niinku silleen kun rupeaa miettimään asiaa, että kun puhutaan niinku Suomessa, että miten huonosti meillä on asiat, mutta mä voin mennä sosiaaliseen mediaan ja ladella sinne mitä tahansa, ja se pakettiauto ei todellakaan tule siihen oveteen. Niin, mun mielestä se on aina hyvä mittari siitä, miten hyvin
asiat on jossain maassa, kun katsoo, mistä asioista valitaan. Joo, juu, se on aina se. Että jos niin kuin isoin ongelma viikon aikana on se, että ei saanut punaista ämpäriä, kun uusi Prisma avautui Niin. Jokelassa, niin ei se ole. mun mielestä asiat on silloin varmaan ihan hyvin. On, joo, niin. Ja sitä sanotaan, niinku, että no, ei voida lähteä, että ei voida lähteä arvottaa niinku ongelmia. Että toisen ongelma se tuntuu toisesta tosi pahalta. Mm. Niin sä et voi lähteä sanoa, että kellä on se ongelma oikea. Että onko sitten se, että sä et saanut sitä ämpäriä? Onko se yhtä paha kuin se, että lapset pelkää Ukrainassa, että tuleeko pommia kouluun? Ja puhutaan se, että kaveri ei tuo sitä pommia sinne, vaan sen tarjoilee sitä Putin. Niin nämä on tavallaan, molemmat voi pistää rinnakkain ja sanoa sitten, että nämä molemmat tuntuu molemmille ihan yhtä pahalta. No. Ja se on ok. No. Siis mä henkilökohtaisesti kyllä laittaisin ainakin sitten semmoisen GoFundMe-sivun perustaisin semmoiselle ihmiselle, joka ei saanut punaista ämpäriä Prisman avajaisissa. Joo. Pakkoa meidän kerätä sille punaisia. On. Ja niinku pakkohan sille jonkunnäköinen rahoitus on myös kerää niinku tuohon terapiaan varten. Terapia ei ole ilmasta. Ei ole. Kysy vaikka meidän lapsia. niin. Jos ne sinne päästään. Ootko sä mennyt päästää sun lapset terapiaan? No en tiedä. No hyvä, koska mähän sanoin sulle, että kun sä kun avaat sen matopurkin, niin sitä kantaa ei saada kiinni. Mitä Pandoran boksia ei lähdetä avaamaan? Pandoran boksin luikertelee semmoiset madot tulossa, saatana. Kyllä. Että yhteiseen joulupöytään ei ole enää asia. Ei. Mä huomasin tänään, mä rupean puhumaan siitä ihan aluksi. Ja mä mietin sitä, että onkohan nämä ihan fiksuja. Mä huomasin niin kuin omasta mielentilasta, että onkohan nämä ihan fiksuja, että mä teen suoraan työpäivän päätteistä podcastin. Ei. Koska mä huomasin, mun tuli semmoinen ihan vitu, siis varsinkin, mä nyt paljastan, että teen töitä varhaiskasvatuksessa. Mutta jos kukaan ei tiedä, missä mä teen, kun mä teen sijaisuuksia, niin sillä ei ole sinänsä mitään väliä. Mä en kerro kenenkään. Niin, mä en kerro aina välttämättä, että missä mä oon ollut töissä. Mä tarkistan loput käännöt. Ai, mä olin siinä. Niin kukaan ei tavallaan, vaikka mä kerron mitä, niin kukaan ei tavallaan pysty tunnistamaan ketään toista ihmistä sieltä. Mä en tavallaan paljasta mitään semmoista, miten sanoisi, henkilökohtaisia tietoja. Mä saan kertoa tietenkin työstä. Sehän multa ei ole kieltä. Kyllähän työstä saa kertoa. Joo, mutta mä en saa kertoa yksittäisiä tapauksia. Siihen mä oon sitoo vaitiolla velvollisuus. Mutta kyllä mä oon jumalauta sitä mieltä, että ei saatana vittu sentään. Siis vittu, mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä, mikä helvetti siinä nykyään on. Tää nyt saattaa polttaa kaikki sillat, vittu, mihin mä oon siellä työhön, mutta oikeesti, nyt mä puhuttelen, en just sua, mutta sitä, jonka säkin tunnet, sitä ihminen, joka vittu pelkää. Niin, ja sitä, joka pelkää 2-3-vuotiaista lasta. Se on 2-3-vuotias lapsi. Mitä se voi tehdä sulle? Mitä se lapsi voi tehdä? Jos yrittäisi puukottaa sut, sä pystyt kamppaamaan se ihan milloin tahansa. Se menee nukkumaankin ennen kuin sä meet. Se ei pääse pois sieltä sängystä hakee keittiöstä vieistä. Mitä sä pelkäät, että tapahtuu, jos sä sanot sille joskus ei? Herra Jumala, mä en ymmärrä. Oot sä huomannut tämän? Ootko sinä huomannut? Säkin oot puhunut tästä, että nykynuorisolla on puuttuu sellainen kunnioitus toisia ihmisiä kohtaan täysin. Kyllä. Ei. Mutta siis takia mä puhuttelen just sitä tyyppiä siellä. Just sitä tyyppiä, jonka sä tunnet. Tai joku muu, jonka sä tunnet. Niin, ja siis mehän ei tarkoita nimenomaan just ei sua, ei sua, ei sun lapsia, ei sun sukulaisia, sun ehkä joidenkin sukulaista, mutta ei sun lapsia. Et mikä siinä on? Semmoinen ihminen, joka on niin fiksu, että katsoo tätä, niin ei missään tapauksessa. Ei todellakaan, ei vittu siis. Todellakaan. Täällä ei semmoiset ihmiset pyöri. Niin. Siis
Tiedä, tämä nyt on ihan järjettömän iso sosiaalinen ongelma niin kuin, ja yhteiskunnallinen ongelma, mutta tämä on niin kuin, yksintä mun mielestä tässä hommassa on se, että samat ongelmat on täällä. Niin, Miten se on tämä ei ole mahdollista, että nimenomaan. kulttuuri on eri kuitenkin. Oh. Ja Suomi on aina ollut jotenkin hirveän niin kuin, omasta mielestään ainakin myöskin siis jälleen kerran 8 kertaa maailman onnellisin maa, mutta siis myöskin niin kuin sivistynyt. Niin. Ja sivistysvaltio siinä mielessä. Että Suomi on aina ollut niin kuin jotenkin siellä koulutuksen huipulla ja niin näin. Niin miten se on mahdollista, että Skotlanti ei ole ollut koulutuksen huipulla, eikä ole. Niin täällä on silti samat ongelmat. Täällä on silti samat niin kuin kaverivanhemmat, jotka ei sano lapsilleen, että ei Paavo, ei, nyt tämä ei käy. No, mutta mikä siinä on? Mistä se tulee? Mitä? En mä tiedä. Jos mulla olisi vastaus tähän, niin saisin varmaan jonkin sortin Nobelin pelin palkinnon tähän. Onko kyse just siitä, niin kuin sä äsken kivasti sen muotoit, että mikä on oikea termi? Kaverivanhemmuus. Onko se niin kuin, että sä oot mieluummin kaveri kuin vanhempi? Pelkäät sä... No se on helpompaa, joo. Se on vittu niin. Onko kukaan sanonut ikinä maailmassa, kello lapsia? No on jo varmaan lääket, niin onko sanonut sellainen, että lapsien kasvattaminen, se on tosi helppoa. Niin mä veikkaan lääketieteessä sanoo, että se on tosi helppoa. On just niitä kavereita. Niin. Mutta siis, koska niinku, yleinen itsekkyys on kasvanut ihan perkeleesti. Ja nykyään jopa ihannoidaan itsekyyttä. Musta tuntuu, onko se mukaan se, että vähän sama kuin joku Persaukinen äänestää kokoomusta. Se kuvittelee, että kun se äänestää kokoomusta, niin sen tilille tulee yhtäkkiä miljoonia. Niin onko tässä sama, että kun nyt mä käyttäydyn tolleen noin niinku alfamiehet tai johtajat tai kun tosi kovat miehet, niin, tai siis naiset ja miehet, niin ne on tosi itsekkäitä, niin silloin ne on voittajia. Niin ne ei pyytele anteeksi, niiltä pyydetään anteeksi. Minä en tekojani anteeksi pyyntele. Niin sitten semmoinen niin se itsekkyys, se välittyy myös niille lapsille. Mä tänään yhdellä, siis mietin, no tämän kerran, että tästä ei tunnusta ketään, mutta tämä voi osua ihan kenen tahansa. Yksi lapsi löi toista lasta. Ja tehtävähän minun on tässä kasvattajana, koska se on mun ammatti. Että nytten sinä... Vetoja laittaa pystyyn. Niin se on niin kuin, että... Pieni kehä näin sinne. Niin. Ja sitten ja box. Myydä televisio-oikeudet. Niin sanoi, että hei, sinä teit väärin, sinä löit onko oikein lyödä, ei ole, bla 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 bla, pyydäpä anteeksi. Jumalauta, tää anteeksi, rupeaa itkee äitiä. Ei. Sitten se oli siinä niin 2 minuuttia itkenyt, sanoin, että tänä aikana sä olisit pyytänyt about 10 000 kertaa anteeksi. Ei. Se jatkuu, se toinen lähtee menemään tietenkin. Sitten kun se nyt jaksa siinä tuhlaa aikaa, sen mä menen vaan, me hoidetaan tää loppuun. Sitten mä saan lopulta sen tilanteen siihen, että se ei huuda sitä äitiinsä enää. Sitten mä kävelen sitten sen luokke, joka oli varmaan jo unohtanut koko homma tänä aikana. Sitten on, että hei, täällä on asiaa sulle, mitä sun pitää sanoa. Sitten mä sanon tälleen, anteeksi. Sano anteeksi. Sitten se lapsi rupeaa, mä olen pieni. Niin tossa näkee, sille on varmaan opetettu, että ei kaikkea tarvitse tehdä, kun hän on pieni. Ja se on sitten vanhempien selitys sille lapselle, että mä teen tämän sun puolesta, koska sä oot pieni. Sun ei tarvitse tehdä, kun sä oot pieni. Sitten se toinen, jokelta piti pyytää anteeksi, sekin on silleen anteeksi. Vähän niin kuin vihjas, anteeksi. Toinen, se viimeinen vastaus, missä kohtaa mä olin sellainen, oli se, että en minä pysty. Sitten mä olin vaan sellainen, kappas, työaika loppu. Moi. Lähdetään tossa alkuun. Oho, nyt ratkesi. Mutta toi mun mielestä kuvastaa. Tuossa oli niin kiteytettynä se koko helvetin ongelma. Että niin tommonen yksinkertainen niin kaveritaito, yhteisötaito, mikä sun pitäisi. Eikö sano? En mä pysty. Okei, ei ollut jätkä, ei ollut tyttö, en sano kumpi sukupuoli oli. Muodostaa lauseen, en mä pysty. Niin. Mitä sä enää siinä kohtaa? Jankutat sä enää? Tässä kohtaa täytyy sanoa, että niin.
Sit sä et Ei, pysty. siinäkin. Ei, mut sit siinä kohtaa mäkin on silleen, tiedätkö mitä? Tai en mä siis sanonut, mä ajattelin, no ei tää ole enää kyllä munkaan ongelma. Sori, tää ei ole mun vastuu enää. Ei. Nythän mun on pakko kertoa tässä kohtaa. Siis, tämähän ei siis ole alkanut eilen tämä ongelma, mutta siis olisikohan ollut vuonna 2018, kun aloitin Järvenpäässä työt nuorisotyöntekijänä. Ei ollut 18, sä oot asunut siellä jo. Niin kuin sori, 2018, 2008. No, nyt mä uskon enemmän. Joo. 2018 pitää, 2015 mutta tänne. Ei se ole kyllä 2000, ihan vitun sama. 2000-luvun alkupuolella. Anyway. Jamppaan menin nuorisotyöntekijäksi ja tutustuin sitten tietysti tämmöisiin mukaviin kollegoihin, joista edelleenkin kuulin aina välillä jotain. Siellä vaan aktiivikajarille ja Eerikalle. Mutta anyway, niin meillä oli siellä, ja Jasulle, meillä oli siellä muistaakseni olisiko ollut Jasulla vai aktiivikajarilla, oli asiakkaana semmoinen nuori mies, joka ei oikein käynyt sitten koulussa. Tällä ei mitään väliä, tästä on niin kauan aikaa, että tästä jos joku yhdistää, niin onnea. No joo, kun on niin vitun paljon, en mä menetä työtä, niin sen takia anyway. Hän tykkää pelata kovasti sitten niinku näitä internettipelejä, eli siis niinku sen aikaisia niinku netin välityksellä pelattavia. No. Pidetty tarina lyhyeksi tässä kohtaa, niin hänen selitys sille, että miksi hän ei käy koulussa, missä valvoo yöt, oli se, että hän on syntynyt väärälle aikavyöhykkeelle. Kiva. Mun mielestä siinä on niinku käytetty jo tietysti, mitä sen väkeä? No kun näyttää, että kuva olisi jäätynyt. Kenen? No vitsi. Ihan vitu sama, mennään vaan. Mä pistän taas Spotifyhin ja YouTubeen ihan sama. Kerro vaan. Niin, ääniraita. Mutta anyway. Tosissaan hänen selitys tälle oli se, että hän on syntynyt, hänen on pakko olla syntyä väärälle aikavyöhykkeelle. No niin, loistavaa. En tiedä, mitä vanhemmat tässä, hän ei ollut siis mun asiakas, en tiedä mikä oli vanhempien selitys tässä kohtaa, tai että miten tämä asia loppujen lopuksi ratkesi, että siirryttiinkö takaisin Suomen aikavyöhykkeelle vai ei. Paha sanoa. Sitä se oli kuitenkin aika. Siis, mitä siihenkin nyt sitten hän sanoo? No etpä juuri yhtään. Pakkohan sen olla totta, koska sä elät ihan selvästi väärällä aikavyöhykkeellä tällä hetkellä. Niin pakko on ollut syntyä väärällä. Miten sä tommosen, miten sä ton ammattilaisena käsittelit? Tuliko sullekin samanlainen olo kuin mullakin? Että aha, no ei tässä mulla. Mitäs se kello onkaan? Nyt loppu työaika. Niin siis henkilökohtaisesti mun ei tarvinnut käsitellä. Mehän vaan naureskeltiin tälle asialle, koska sitä me tehdään paljon. Ihmiset, jotka tekee ihmisten kanssa töitä. Ei naureskelee niille ihmisille, joiden kanssa tekee töitä. No eikö kyllä tee. Ei varmasti. Ihan ollaan ammattilaisia ihan keskenäänkin. No kun toi ihan... Toi on hauska. Koskaan ei vääritä huumoria niistä. Toi on hauska, Tämä on fakta. Kaikki, jotka tekee töitä ihmisten kanssa, eli siis kaikki. Kaikilla on asiakkaita. Kaikilla on joku asiakas. Joo, kyllä. Ja vaikka jos yksin yrittää, sulla on aina asiakas. Ja ne asiakkaat ei ole vittu aina ihan nyt penaalin terävimpiä kyniä. Riimaa niin sanotusti. Ja kaikki nauraa niin. Kaikki on sellainen, että vittu mikä tyyppi toikin. Ja kaikki tekee sitä. Mutta olepa sosiaalialalla. Ja kerropa vittu tämmöinen. Miten sinä voit tulla? Tuossa on ihmisiä nekin silleen. Ai jaha, ai ne on ihmisiä. Me ollaan molemmat oltu Alkossa töissä. Ja me tiedetään tasan tarkkaan, millaisia vitun ihmisiä siellä on ollut töissä. Ja jokainen, mikä kuuntelee Alkon myy, nekin on silleen, niinpä. Nyt kuvitellaan, että ne kaikki pahimmat tarinat tulee joltain juopoilta, tämmöiset niinku rapajuopoilta. Ei tuu. Ei. Ne on niistä hienosti pukeutuneita, jotka yrittää pölliä jotain vinkkupulloa tai raakaa viinaa sieltä. Mutta se, mikä mun pointti on... Suomessa varattu.
ei Suomessa tarvitse. Ei, ne vaan lainataan ja maksetaan myöhemmin takaisin. Suomi on sivistys. Niin, mutta pointti on vaan se, että ne, ketkä on sosiaalilla, ei saa puhua sit niistä paskoista asiakkaista. Mikä on mielestäni käsittämättä, miksi mukaan ei? Koska jokainen, kaikkialla, missä on ollut asiakkaana, just semmosia niinku peeloja. Ja jos joku nyt väittää se, että ei kyllä pidä paikkansa, että asiakas on aina oikeassa, vaikka se olisi väärässä sille. No, sit sä oot joku semmonen välipallin johtaja, joka ei oikeasti tee sitä asiakastyötä, paitsi jos se kouluttaa jonkun ihmisen tekemään sitä, se on sen tunnin verran siinä. Ja se ei käsittele niitä paskimpia tilanteita. Ja se ei käsittele just niitä vitun, mä oon syntynyt väärän aikavyöhykkeen, mä oon syntynyt väärän aikakauteen, tai just tämmönen, että pyydä anteeksi, en mä pysty. Pysty. No hyvä. Minä pysty. Eikö se siis ole ihan oikeesti? Siis näki, että se jätkällä tytöllä oli jumi päällä. Se vaan sanoi, en pysty. Olin kanssa ihan... Ei siinä sitten. Kello rupeaa olemaan aika paljon. Hyvää päivää. Ei, mutta mulla loppu oikeasti oli päivän lopussa. Sitten mä olin, että... On, mutta ei ole kasvatus. Niin. Niin, mutta toikin, niin kun sä puhut tosta, ja niin me puhutaan näistä, niin nämä tuomitaan kyllä. Mutta entäs nämä toimistotyöntekijät, joilla on niitä asiakkaita, jotka on niiden asiakkaiden kanssa. Ja sitten ne on ihan varmaan sieltä toimistolla heittäisi, että hei, tuu lukea tää maili. Tuu lukea. Tuu katon nyt. Katso, mitä tää Urpo on taas kirjoittanut. Niin, katon nyt, mitä tässä lukee. Ja näitä tapahtuu aivan varmasti. Turha nyt kenenkään väittää, että ei tapahdu. Niin, nämä on näitä samalla, mutta kun nämä on, nämä on niin oikeasti ihmisten kanssa tekemisissä. Miten mukaan sosiaalialan asiakaskohtaamista on yhtä erilaisia kuin jonkun vaikka, minkä toimistolla mailin lukeminen? No siis, koska ne on ihmisiä, jotka on tosi semmoisessa niin vaikeassa elämäntilanteessa, ja sä oot siellä ammattilaisena niitä, niin sä et missään tapauksessa saa päässäsi ajatella semmoisia asioita, kun sä ajattelet. Ei saa olla negatiivisia. Koska me olemme pyhimyksiä. Sama kuin minä tässä nykyisessä työssäni, niin ei me koskaan naureta meidän asiakkaita. No ehto varmasti. Mä voin uskoa vielä, se on niinku pahempaa, koska no meillä on tavallaan niinku, meidän asiakaskunta on tavallaan vähän samanlaista. Että sulla ne on humalassa, ne on aikuisia, mutta mulla ne on niinku pieniä selvinpäin, mutta ne käyttäytyy, kun ne olisi humalassa. Eikä just niinku, sanoin tänäänkin yhdelle niinku työntekijälle, ootko huomannut, että mä en tiedä, onko sullakin siis semmosia, niinku, sä sanot semmosia lauseita, mitä sä et tulisi ikinä päästään muualla kuin siinä työyhteisössä, niin sä et sanoisi sitä esimerkiksi sun kaveripiirissä. Yksi semmoinen on hyvä semmoinen, että otappa se oma sormi pois kaverin nenästä. Sanoisitko ikinä himassa tai kaveriporukassa? Hei, no ei tulisi mieleen. Ota nyt sormi, mutta kun se tapahtuu, se tilanne on päällä siinä. Mä en tiedä, onko sulla samanlaisia, että hei, on, mä haluan kertoa tarinan. No kerro, koska meillä on muuta kuin aikaa. Suomessahan näitä ihmisiä kukaan ei tunnista. Ei. Ja kukaan ei osaa suomea täällä. Niin mä voin kertoa tämän tarinan käyttämättä nimiä. Tämä tapahtui ihan vähän aikaa. Sä sanoit, että sä oot varhaiskasvatuksessa, niin musta tuntuu kans, että mä oon varhaiskasvatuksessa. No tavallaan on. Ne on vaan vähän iso. Koska siis meillähän on siis, tämä rakenne täällä on pikkasen erilainen. Me kentällä olevat ihmiset, niin me hoidetaan hyvin matalatasoisia rikoksia. Siis kaikille isommille ja seksikkäimmille rikoksille on niin kuin raiskaukset ja lapsiin kuolemat ja murhat ja muut tämmöiset, niin ne on tosi niin kuin mediaseksikkäitä, niin niitä varten on sitten niin kuin olemassa niin kuin erikoisosastot. No. Ja vakavat kotiväkivaltajat. Niillä on omat yksiköt. Me hoidetaan sitten näitä tämmöisiä niin kuin, vittu, mitä puheluita. No niin, tästä nyt sanoit, että ollaan vähän samalla niin kuin tasolla. Nyt puhutaan siis oikeasti yli 40-vuotiaista ihmisistä. Kaikki tässä skenaariossa mukana olevat ihmiset on 40 yli.
asuvat naapureina, seinänaapureina. 2 ainutta, siis ne paritalotyyppinen ratkaisu. Joo. Kaikki on, nyt lapset, kaikki tässä tarinassa on aikuisia. Tää lupaa yleensä. Tää alustus aina hyvä. Kyllä, niin minä menen sitten kollegani kanssa tämmöiselle niinku, mitä sanotaan niinku paikallispoliisi niinku, itsestä on vaikea kääntää, mutta siis sanotaan, että niinku, me puhutaan niitä niinku diary calls, eli niinku mennään niinku sovitulle tapaamiseen, eli kello 14 torstaina joku tulee käymään. No niin, hyvä. Eli sovitaan aika. Kaikki alemman levelin rikokset voidaan hoitaa tälleen. Että niinku mennään sovitun aikana sitten 45 minuuttia ja sitten voidaan hoitaa siellä. Anyway. Menen sinne ja sitten meidän siinä esitiedoissa lukee, että niinku pahoinpitely. No voi vittu. Lukemaan sitä. No, mennään sisälle. Voitte lyhykäisesti nyt käydä läpi, että mitä on tapahtunut. Sitten ne käy vittu koko historia ensinnäkin. Nuo naapurit on niin mulkkuja, kun ne on niin pikkumaisia, ne on kateellisia ja jaadiplaa. No sitten tässä yhtenä päivänä, pari päivää sitten kävi näin, että niillä on toi kattoremppu nyt tuossa menossa. Niiden omat urakoitsijat on sanonut, että jos jotain varisee sinne teidän puolelle, niin heittäkää siitä aidan yli vaan takaisin tänne. Että ja sitten jos me huomataan, että sinne on, niin me tullaan hakemaan ja me siivotaan meidän jäljet. Näin. No okei, tosi kiva. No sitten oli varissut tämmönen näin pitkä, se oli näin pitkä. Näin pitkä, puinen kapula, missä oli 2 naulaa pystyssä. Ja oli varissut sitten tänne naapurin puolelle, joka nyt oli tämä valittaja tässä. Niin. Uhri, kyllä, uhri. Niin. No uhri. Nyt puhutaan jälleen kerran, sanotaan nyt 76 vähintään syntyneestä miehestä. No ei vittu. Mua isommasta miehestä. Niin. No, hän sitten tietysti todellakin niin kuin hyvänä naapurina sitten heittää takaisin sinne naapurin puolelle tämän kalikan, kun tulee kotiin töistä. Tietämättä, että rouva oli jo kerran tänä päivänä heittänyt sen kalikan takaisin ja naapurin rouva oli heittänyt sen sitten heidän uudestaan. No niin, hän heittää palikan näin ja sitten menee video-ovikelloonsa katsomaan, mitä tapahtuu seuraavaksi. No, naapurin rouva tulee, kattoremonttinaapurin rouva tulee ja huomaa, että no vittu se kalikka on taas täällä heidän puolella. Se on noitten kalikka. Heittää sen takaisin sinne naapurin puolelle. No siitähän sitten äkkiä videokello kiinni ja sinne pihalle. Pääs naapuri ja samalla sitten naapurin rouva tulee sieltä tulistuneena ja ottaa kalikan käteen ja lähtee kävelemään pihalle sitten sillä, että se heittäisi taas sen ja toinen seuraa toista. Siinä voi vittu. Aikuisia ihmisiä. Ja naapurin rouva tekee lyöntiliikkeen, joka on tärkeä kysymys oli, että no, osuiko se sinuun samalla kun se voitaisi vai irtosiko se ennen kuin se osuisi? Eli siinä tapauksessa se ei välttämättä ole pahoinpitely, koska se on voitu vain yrittää heittää sitä sinne pihalle. Niin. Molemmat, tämän ison miehen vaimo seisoo siinä ovella suussa, että se näkee kaiken, mitä tapahtuu. Ei, kyllä se näin oli, että minun mies oli siellä, niin se löi sillä sitä näin, ja sitten se tippui vasta maahan. Joo. Aha, no siis hän löi sillä kalikalla, missä oli nauloja sua, niin tässä sanotaan, että sulla on tullut niinku vammoja. No, onko sulla valokuvaa niistä vammoista? On mulla. Mutta mä voin näyttää, kun sulla on. Okei, näytäpä. Se osui mua käteen sillä. Mä olin silleen, joo, no ei tästä valokuvaa ole saanut. Päässäni, ei saa sanoa ääneen. Meillä oli sitten semmoinen neulan kokoinen reikä. Tiedätkö, kun naulan kärki, minkä kokoinen naulan kärki on? Joo. Sen kokoinen reikä tässä sormessa ja siitä oli verta sitten palunut sinne. Niin sehän on assault to injury. Eli sitten mä olin silleen, että mä luulin oikeasti, mä luin sitä, niinku sitä juttua,
Se, miten hän oli selittänyt, sen muija oli soittanut, hän ei itse soittanut tietenkään, muijat oli pahimpia tässä, täytyy sanoa, anteeksi, ne on kaikille naisille, Siis mutta muijat oli tässä kohtaa. Oliko se haava Niin. nyt miehen vai naisen kädessä? Miehen. Voi vittu. vittu. Tämä tuplasti samankokoinen kuin tämä naapurin nainen oli siis se uhri mies. Niin se miten se luki siinä meidän niin kuin esitiedoissa, mä olin silleen, että no voi vittu oikeasti, että on mulkkunaapuri, että se on niin kuin lyönyt tätä miestä nyt sillä kalikalla sitten niin kuin johonkin silleen, että sillä on oikeasti niin kuin tullut verta ja näin. Sitten kun mä näin, niin kuin, että mistä on oikeasti kyse, niin sitten mä olin silleen, että ei vittu. Tätä minä nyt sitten teen työkseni. No, sittenhän mä menin totta kai naapuriin, soitin ovikello. No, tervehdys, että teillä oli pikkainen tilanne tuossa päällä pari päivästä. Joo, tää on kyllä jatkunut jo pitkään. Taas mennään, kun nuo naapurit on niin mulkkuja ja ne on kateellisia meille. Ja tiesitkö, että niiden poika polttaa pilveä ja varmaan myykin siellä huumeita. Niin muuta joo. Ja sitten siinä kohtaa kaikki oli hyvin, kun ne sai valittaa näin. Niin. Ja sitten mä kerroin niille, että no, nyt tässä käy niin, että sun vaimo on lyönyt tätä miestä tällä kalikalla ja se on pahoinpitely. Ja että me joudun nyt valitettavasti antamaan niinku siis alin mahdollinen, mitä meillä voi tehdä tässä maassa, on antaa niinku kirjallisen varoituksen. Joo. Siitä lähdetään. Kirjallinen poliisivaroitus. Jääkö sit mitä niinku lauta, miten tämä on mahdollista, että ne saa tehdä mitä niitä huvittaa ja minun vaimoa sitten syytetään. Minä kyllä otan yhteyttä minun asianajajaan ja teen valituksen. Ja sitten me oltiin silleen, että hei, mutta se on sun oikein. Sä voit tehdä näin. Joo, jos sä haluat maksaa vähintään 500 €, niin ota. Eikä niitä. Niin, mä kysyin siltä rouvalta, että mitäs sun mielestä sä olisit voinut tehdä niin, että tämä tilanne ei olisi mennyt tähän? Mä tiedän, että sulla oli huono päivä. Mä tiedän, että tämä oli nyt vaan se viimeinen juttu, joka katkaisi niin kamelin selän. Mutta silloin niin kiehahti kaikilla yli. Joo, mä ymmärrän, että näin on käynyt. Ja tilanne on jatkunut pitkään. Mutta mitä sä olisit voinut tehdä eri lailla? Mitäs jos sä olisit ottanut sen kalikan ja laittanut sen roskiin? Se oli silleen, niin, mutta se oli niitten kalikka. Sitten mä olin silleen, että nyt oikeasti, te olette kaikki aikuisia ihmisiä. Että oltaanko me voitu välttää tämä tilanne sillä, että sinä tai se naapurin mies olisi nähnyt kalikan, otettanut omaa roskikseen sen ja jatkanut elämää. No joo. Sitten menin kertomaan totta kai tuloksen tänne naapuriin. Setä oli sitten taas kotona. Silloin se valtava haava edelleen sormessa. Siinä olisi voinut kyllä tuoda tuherrus. Olisi voinut sormi mennä kuolioon. No, oh my god. Niin mä menin kertomaan sitten, että naapurirouva on nyt charged. Ja meillä ohjeiden mukaan hänellä ei ole rikollishistoriaa, niin aloitetaan sieltä alemmalta tasolta. Jos toinen samanlainen tulee kuukauden aikana, niin sitten voidaan antaa sakko ja sitten siitä lähdetään sitten syyttää ja näin. Että joo, kyllä mä ymmärrän, ei siinä mitään. Mä kysyin sitä mieheltä, että mitä sun mielestä olisi voinut tehdä silleen eri lailla, että tämä homma ei olisi mennyt näin pitkään. Ei tiedä, ne olisi voinut kerätä roskansa. Mä olin silleen, että mitä sä saisit ottanut sen kalikan ja laittanut sen roskikseen? Niin. No se oli niiden kalikka. Vittu molempi. Mä olin silleen, että niin, mut ymmärrätkö nyt, että jos kumpikaan teistä ei ole käyttäytynyt silleen, kun ne käyttäytyy. Niin. Ja jos jompikumpi teistä olisi vaan laittanut sen kalikan nyt roskiin, niin tätä koko tilannetta päästä. Niin. No niin. No nyt kun sä asian muotoilet noin, niin. Kyllä me nyt yksinkertaisesti tehdään molemmat lasten kanssa töitä. Siis tämähän tässä tämähän tässä ihmiskunnassa koko maapallon ihmiset. Siis tämä on todettu moneen kertaan. Mehän ollaan
pieniä lapsia, mutta me ollaan vaan isompia ja meidän lelut on kalliimpi. Toi todistaa se ihan täysin. Kun pointti oli vaan siinä, että se kalikka on tullut naapurin puolelta. Sen sijaan... Sitä mieltä, että se ei ole niitä. Ja jos toinen tekee kattoremppaa, niin eihän se voi olla, totta kai. Silleen kun lähdetään päättelemään sille, että tämä näyttää vähän vanhalta puunpalalta, missä on nauloja, eli tämä on ollut kiinni jossain. Oiskohan tämä tullut katolta? Joo, varmaan. Sitten vielä sekin, että... Ja sitten tämä naapurirouva tosissaan, joka oli tämä pahoinpitelijä. Eikä onko nyt pahoinpitelijä oli se, kellä ei ollut kattoremppaa? Ei, kun sillä on katto. Joo, eli just tämä pahoinpitelijä oli sitä mieltä, että tämä puupalikka, mikä on tuosta meidän puisesta katosta, ei, siis saattaa olla, mutta ei tämä voi olla. Ja se on ei vaan totta kai kuuluu sille naapurille. Totta kai, se on lentänyt sieltä. Naapurina huvikseen ottaa kalikoita irti, mistä vaan saa ja heittelee heidän puolelle. Niin ja naulaa niihin nauloja, jos ei niissä ole. Kateellisia. Mutta tostahan se... Naapurirouva sitten sanoi myöskin tässä kohtaa, että veti tämän homman niin kuin näin pitkälle jo niin kuin siinä vaiheessa niin värikynällä. Se oli mun auton renka. Hei, nyt mä haluan käydä tämän aiheen nyt kunnon läpi, mutta kuten mä sanoin ennen kuin me aloittiin tämä, niin tämä mun toinen kuppi kahvia toimii todella hyvin, niin jos sä haluat elävöittää tuota tarinaa vähän lisää sen aikaa, kun mä käyn. Mä oon hyvin nopea nykyään. Mulla on höylätty mun eturauhasta sen verran, että siinä ei kestä kuin 3 varttia enää. Niin kerro vaikka parhaita paloja noiden ihmisten keskustelusta, mitä siinä kävi, koska mä vähän veikkaan, että sieltä tulisi aikamoisia helmiä myös. Niin. Mä voin kertoa siis vähän sitä taustatarinasta. Kerro taustatarinaa, koska mä haluan käydä tämän läpi, koska tähän on niinku valtavan loistava kulttuurillinen juttu, mikä me käsiteltiin silloin, kun mä oon käynyt sen ekan kerran. Mutta käydään sekin siis, just tähän me mennään. Ja jatketaan tästä aiheesta. Joo. Okay. Kun mä tuun takas. No niin, ole hyvä. Joo. Stage yours. No niin, siis sen verran haluaisin tässä nyt vielä antaa taustatietoja. Tosissaan puhutaan aikuisista ihmistä, joilla on lapsia myöskin kaikilla näillä aikuisilla ihmisillä. Ja molemmat on sitä mieltä, että toinen on kateellisia toiselle. Tämä on mun mielestä suomalainen juttu. Suomalaiset on aika kansana. Ja jos nyt joku väittää, että ei olla, niin sä just niin. Sitten se on aina kateellinen. Mutta siis nämä 2 naista on myöskin ollut samassa työpaikassa. Ei samassa työpaikassa, mutta samalla työnantajalla. Ja toinen naisista oli kuulemma niin paljon tehnyt valituksia toisesta, että toinen naisista joutui, nyt sanon, että kumpi teki, mutta siis toinen naisista joutui sitten lopettamaan ja jäämään sairaslomalle, pitkäaikaiselle sairaslomalle burnoutin takia, koska hän teki perättömiä valituksia. Eli näin pikkumaisista asioista. Itse en juurikaan muista tähän kohtaan, että mistä tämä kaikki on alkanut, koska he olivat kuitenkin, toinen pariskunta on asunut siinä 20 vuotta, toinen pariskunta jo 7 vuotta. Niin alussa kaikki on ollut ihan ok. Ne oli kuitenkin ihan ok kavereita ja niin kuin hoiti toistensa niin kuin asioita ja näin, ja niin kuin olivat ystävällisiä toiselle, mutta en tiedä missä kohtaa. Siinä kohtaa, kun ne 2 naista työskenteli samalla työnantajalla. Siis oliko ne siis, niillä on taustaan se, että mä just rupesin miettimään, että jos ne kerran oli naapureita. Nämä 2 naista oli loppujen lopuksi. Siis toinen on asunut 7 vuotta naapurina, toista on asuneet siinä tietysti pitkään. Ja heillähän on siis oikeus sitten kaikkeen, koska hän on asuneet pidemmin. No se on optimisjärjestys, se on ihan ihmisen luontaista. Mutta siis ne oli samalla työnantajalla vai? Ne 2 naista oli ollut samalla työnantajalla. Toinen rupesi tekemään sitten niin kuin valituksia tästä toisesta naisesta työnantajalle. Siitä se lähti sitten, no niin. No varmaan joo, ja sitten tämä toinen nainen joutui jäämään sitten niinku sairaslomalle sen takia, ja niinku irnautin. Ja koska sillä oli sitten henkisesti niin haaste, teki kaikenlaisia syytöksiä.
Anyway, Onkohan siellä ollut... Mullahan niinku draamantajuhan veti heti tämän homman siihen, että onkohan siellä ollut joku vähän pitkä yhteinen märkä viikonloppu, jossa sitten on sattunut tapahtua jotain semmoista, mikä ei välttämättä naapureiden kesken kannattaisi tapahtua. no sitähän en osaa sanoa, koska mä vähän epäilen, että ei. Luuletko, siis, että näin? Mutta ihmistä ei voi tietää. No ei voi ihmistä sanoa, kun on humalaiset, minkälaisia ne oikeasti. Niin. Siis kun vertaa näitä ihmisiä niin kuin keskenään, niin ne naiset oli oikeasti samanlaisia. Ne on niin samanlaisia. Noniin. Mutta sitten kun vertaa näitä miehiä keskenään, niin toinen on duunari, uhri ja duunari, ja toinen on, mitä mä nyt selittäisin, toinen on niinku kunnalla töissä, vähän niin kuin tarkastaja. Joo. Tiedätkö, että niinku vähän semmoinen niinku pykälää parempi duuni. Joo. Josta tiedän vähän enemmän. Joo. Ja toinen on vähän niinku, toinen on vaan niinku duunari. Joo. Onko selle, että se kellä oli se kattoremppa oli just se, kellä oli kunnaltöissä? Jep. Ja sanoko ne, keillä oli kattoremppa, että se naapuri on kateellinen? Kyllä. No niin, tästähän tää tulee. Tuloero. Kateellinen. Kateellinen. Niin tuloero aiheuttaa sen, että he luulee, että nämä, ketkä luulee, että on kateellisia, että ne on kateellisia. Kun ne kuvittelee, että ne on vähän. Kun siellä kuitenkin, vaikka se nyt niin vahva se luokkayhteiskunta ei ole kuin niinku siellä niin kuin on ollut, se kyllä. Englannissa, mutta kuitenkin siellä on semmoista. On. Niin katos, joo, ei, se voi olla. Paikasta riippuu, mutta kyllä sitä edelleen törmää. Mutta joo, tää oli mun mielestä niinku, sulla semmonen niinku, että sitten voin laittaa sen palikan roskiin. Niin, se on hauska. Minä pysty. Ei, se on sama kuin pyytää anteeksi. Oli helposti sanoa siinä. En pysty. Mä pysty. Mä rupean käyttää tota. Toi on siis niin, kuin en pysty. Mutta toi on tos, koska siis naapurin vihahan on niinku, se on niin ikuinen aihe. Ja tulee aina oleekin. Et paras, sen takia mä ymmärrän oikeastaan, niinku, säkin rupeat varmaan ymmärtää enemmän niinku suomalaisuutta ja sitä suomalaista piirrettä, että minkä takia naapurille ei moikata. On just se, että et sä vahingossakaan luo siihen minkäänlaista sosiaalista sidettä. Koska se voi mennä aina tuolle niinku, se on aina ihan sattuman kauppa, miten hyvin se menee. Mutta siellä kato, sen takia Suomessa niinku naapuririitoja ei tuu niin kauan, kun sä et ole sen kanssa tekemisissä. Mutta heti, kun tulee kaveri, hyvällä lykyllä se menee hyvin. Jompikumpi kuolee ja kaikki on ihan ok, että ei ole kerännyt tapahtua mitään. Niin. Mutta todennäköisyys siihen, että mitä pidempään se naapuruussuhde on pysynyt, niin sitä todennäköisempää on, että jossain kohtaa se vittu läsähtää. Ja sit läsähtää pahasti, koska niinku sukuja on tapettu vähemmästä kuin yhdestä puupalikasta. Että niinku, jos ne olisi ollut jotain jugoslaaveja tai tuolla noin, niin slaaveja, niin siellähän tapettaisiin niinku 4. sukupolveen asti. Minkä takia? No kun saatanan puupalikka lensi. Puupalikka, saatana. Mietit niinku näitä asioita. Mutta just mitä mä halusin puhua on se, että jos sä kävin siellä. Ja sitten me ajeltiin sitten sinne Invernessiin kohti. Ja sitten totta kai nähtiin niitä lammasaitauksia. Ja sitten siellähän on ihan upeita, niin kuin tontit on rajattu just niillä kivillä. Ja kun ne on niin saatanan tarkkoja, sä sanoit, että ne on niin saatanan tarkkoja niistä tonteista. Ja varsinkin siitä, että yksikään lammas ei mene väärälle tontille. Että on niinku, jostain ihan kumpuaa tämä niinku stereotypia siitä, että miten kitsaita ne oikein skotit on. Koska niinku Roope Ankka on skotti ja kitsaampaa tyyppiä saettiin. Että jostain tulee, että miten tarkkoja ne on niistä tonteista
Ja just tää, että jos se lentää puupalikka, että se puupalikka ei saatana lennä sinne. Ja se on muuten sinun puupalikka nyt sitten. Siinä on sun nimes. Ne lentelee edes takas. Mutta se, että, niinku, että miten tarkkoin ne on sieltä niinku, niistä tonteistaan ollut. Että ne kiviaidat, kun me sillä niinku, asiasta tietämätön on sellainen, että onpa ne kauniin näköisiä, ne on tosi niinku, hienoja tommosia kiviaitoja sun muuten. Ne on kiviaitoja sen takia, kun kiviaitoja on vaikea lähteä siirtämään. Vittumaisempi siirtää sitä puupalikkaa. Sä siirrät puuaidan, sä voit aika nopeastikin siirtää siitä sellainen, niin huomaa, tuossa no. Näkyy kolot maassa, että nyt se on 2 metriä niin kuin meidän pihalla täällä. Että mites tää on, et care to explain? Ei mitään. Mutta kiviaitaa kun lähdet siirtää, niin se ei ole yhdessä yössä tapahtuva juttu. Kiviaidan siirtäminen. Sä voit tehdä semmoisen pienen niin kuin loven tehdä siinä, mutta et sä nyt ihan montaa 4 metriä yön aikana naapurilta valtaa, ennen kuin naapurikin näkee, että mitä vittua sä muuten yrität tällä hetkellä. Häh? Kun niin. Miettimään, niin meidän tonttihan on kokonaan melkein kiviä. Niin. Että kaikki nekin, mitä siellä nummilla näki, niin kivestähän ne on tehty. Kiven murikoita on roudattu sinne. Joo. Nyt tässä kun rupesin miettimään, että kaikki paitsi yksi sivu niin on niin kuin pysyvää aitaa. Eli siis sitä ei vittu siirrä. Niin, mutta se just se, jos se olisi lauta-aita. Sä kun tuut aamulla kattoo silleen, että rupeat miettimään, että silmäs jotain. Miten mun takaovi on vittu naapurin tuon? Niin miten tässä niinku näyttäisi? Ihan niinku... En mä ennen pystynyt koskettaa siihen, mutta nyt mä pystyn tästä. Toinen on siinä sellainen, Tää on aina ollut näin. Tää on, et muista. Tää on aina ollut näin. Mä oon asunut täällä pidempään, niin sä et nyt silleen muista niin, enää. Mulla on hyvä muisti, koska mä oon asunut täällä 30 vuotta. Sä oot ollut 25 vuotta, niin sä et voi tietää, missä teidän ovi on ollut. Kyllä, mutta ei. Siihen on varmasti hyvä kulttuurillinen syy, koska siis kotithan on niinku tunnettuja siitä, miten ne tappelee keskenään. Joo. Että jos pystytään sille naapuriklaanille aiheuttaa tuhoja sillä, että mennään niinku kimppaan sen vaikka englantilaisten kanssa, jos ei muuta. Joo, mikä on niinku pahin. Mennään kimppaan niiden englantilaisten kanssa, kun annetaan mitään sille naapuriklaanille. Ja tästä tulee jälleen kerran niin yksi yhtenäinen niin Suomen ja Skotlannin kanssa. Me ollaan niitä aika moniakin löydetty selleen. On eroavaisuuksia, mutta aika paljon on yhtäläisyyksiä. Niin tässä on yksi se, että suomalainenhan maksaa vaikka 200 € siitä, että naapuri ei saisi 50. Et se on, niinku, se on niinku ihan selvä. Et pitäis mun pitää, mutta onko myös varma, jos mä maksan nyt tämän, niin toi kaveri ei saa 50. On. Kaupat. Tässä on kaupat. Nyt tuli. Että se on niinku samanlainen. Tässä huomaa sen yhtenäisyyden. Mutta mä oon vankka kannattaja sille, että naapuri ei kannattaisi moikata. Mutta mä oon myös huomannut sen, mä oon niinku tämmöisen ikävän yhtäläisyyden ruvennut huomaamaan meidän yhteisen isämme. Niin. Mä oon ruvennut huomaamaan, että mä en ole samalla tasolla lähellekään, niin ainakaan vielä. Että niin jos ihan juttelemaan, niin mä en tiedä milloin sä viimeksi oot liikkunut sen kanssa missään. Tästä saattaa olla kyllä joku aika, mutta siis, no siellä helpotti, kun hän kävi siellä, mutta siinä helpotti se asiaa se, että kun ei ole yhteiskieltä niin kuin paikallisten. Ei helpottanut. Mutta joo, mä muistan tämän tarinan. Voi kertoa tarina, joo, on kertonutkin sulle jotain. Tarina on se, että kun hän... Mutta kun hän jäi niinku niillekin juttelemaan, vaikka yhteistä kieltä ei löyty. Mutta mä en ole samalla tasolla. Mutta mä oon huomannut sen, että siinä missä Joni, sanotaan nyt vaikka vielä ehkä noin 10 vuotta sitten, kun naapuri olisi sanonut moi, mä olisin voinut moikata, ja sen jälkeen niinku toisen suuntaan. Nyt mä ajan silleen, jos joku jää juttelee, mä vastaan. Ja sitten saattaa mennä ehkä jopa 10 minuuttia, kun mä puhuu. Mutta mä oon arvostaa, meillä on yksi uusi naapuri tuo. Se tekee mun mielestä, miten asiat tehdäänkin. Sanoo moi, sanoo moi, ja molemmat jatkaa matkaansa.
Siinä on jotain kaunista. Erittäin hieno. Erittäin hyvin tehty siellä takana. Joo, siinä on jotain kaunista. Morjestetaan lämpimästi, moi, moi. Ja sitten esim. Jos saatan vaikka pestä autoa tai jotain tehdä siinä, hän on lähdössä vaikka menemään vaikka parkkipaikalle, toteaa vaan, että joo, nyt saa taas autoja pestä. Ja mä oon silleen, niin, ja jatkaa matkaa. Kyllä hyvä. Se on niinku, täydellistä. Me todetaan niinku ilmiselvä asia ja ollaan samaa mieltä. Ja päivä jatkuu. Joo. Kun sitten taas on olemassa myös näitä naapureita, jotka saattaa tulla ihan varta vasten vaan puhumaan jotain. Sellainen, mitä? Mä luulin, että nämä kuulokkeet mun korvassa ilmoitti sen, että mä en halua jutella kellekään. Niin sä kuvittelit, että tuolla kaverilla on kuulokkeet korvassa sen takia, koska hän haluaa sosiaalista aktiviteettia. Ei sit niinku millään. Ja sit totta kai, ethän sä vois siinä kohtaa. Mä en oo. Mun kanssa sanotaan, Joni 10 vuotta sitten olisi ollut vaan, hän jatkanut hommia, kun joku olisi tehnyt. Sitten toivonut vaan, että katson, ai se on vieläkin siinä. Onko se vielä? On se vittu vieläkin siinä. Mutta nykyään, sitten mä rupean juttelemaan, sitten mä huomaan, että se on mennyt 20 minuuttia minun elämästäni aikaa. Tää homma olisi valmis. Ja mä oon puhunut vittu ihan jostain käsittämättömistä asiasta, jolla ei mitään tekemistä minun. Niin, josta kumpikaan meistä ei oppinut mitään. Mutta niin, mä myös... mä oon kertonut tästä mun rasistisesta naapurista. Joo. Ootko ajautunut hänen seuraansa yllättävän usein nykyään? Mukava tyyppi. Ja niinku, asunut tässä kylässä koko sukunsa kanssa niinku, varmaan 150 vuotta yhteensä, en tiedä. Hän ei tietysti ole mikään vampyyri, että hän on vasta niin 50. Mutta siis illalla, siis mukava tyyppi. Sen kanssa on ihan hauska jutella niitä näitä, ja aina se siirtyy ne saatanan jaadikkaat ja valkaat. Ja tämäkin varmaan noin koirat viesti tällä. Mutta mikä on ihan fine. Hän haluaa purkaa tuntoja ja näin. Ja välillä puhutaan ihan oikeistakin asioista, niin semmoisista niin jutuista, jotka niin lapsista ja jaadiplaa. Hänellä on hyvinkin pieniä lapsia. Niin yllättävän pieniä lapsia, nuoria. Ei ne kääpiöitä, mutta siis niin nuoria. Niin, nuoria. Mutta siis nykyään kumpikin meistä rouvan kanssa, me tiedetään sen rutiini, mikä on fine, koska siis me voidaan suunnitella oma elämä niin, että me ei kohdata. niin, kellosta voi katsoa. Nyt jos lähtee, niin ei välttämättä tarvii puhua mitään maahanmuuttajista. Illalla koirat pitää käyttää aina ulkona, ennen kuin menee nukkumaan. Mutta sitten me molemmat tiedetään, että kello on 10. Se saattaa olla. Mä katson aina takakamerasta, siinä näkyy sellainen valo, kun sen ovi on auki. Joo. Nyt tiedätkö silleen, että jos 10 minuuttia mä venttään, niin se on ihan fine. Eli me suunnitellaan meidän päivä silleen, että meidän ei tarvitse nähdä meidän naapuria. Niin. Koska ei vaan vittu jaksa. Ei sitä aina. Koko päivän, kun tiedät, se puhuu ihmisten kanssa, niin en mä jaksa vittu jutella mun naapurilla. Se on tosi surullista. Mulla on semmoinen hieno kuva siitä, että niinku, oliko se Louis C.K. jossain vaiheessa sanoi, että sillä on semmoisia niinku uskomuksia, joihin se uskoo, mutta se ei itse toteuta niitä koskaan. Niin, joo. Että se uskoo niitä asioita ja uskoo, että ne on hyviä asioita, mutta ei se kyllä itse niitä tee. Mut mulla on samalla lailla, että mun mielestä olisi tosi kiva, että naapurit pitäisi toisistaan huolta, olta hyvissä väleissä. Jos joskus tarvii lainata jotain, niin voi ihan huolettavasti koputtaa naapurin ovikelloa oveen ja soittaa ovikelloa. Sori. Koputtaa siihen ovikelloa. Voi koputtaa naapurin ovikelloa. Löit sä just mun ovikelloa? Löin. Koput sä just mun ovikelloa? Niin saattoi tehdä. Mä taisin. Mutta edelleen. Niin, ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Että ollaan niin kuin hyvissä väleissä. Sitten jos sulla on, tiedätkö, semmoinen amerikkalainen idylli, että sulla on pari olutpulloa siinä ja sitten on silleen, että naapuri tulee,
soluen ja Joo. että se niin näin sinne jauhetaan. No mitenpäs Jokereilla on mennyt tänä vuonna? Jaadilla tällaista niin Joo. paikallisilla Jokereilla. Ja varmasti se olisi täällä jalkapalloa. Mutta anyway. Niin mä uskon, että tämä on hyvä asia. Mm-hmm. Ja mun mielestä se olisi niin kuin idylli. Pidettäisiin vanhemmista, iäkkäimmistä naapureista huolta. Käytäisiin välillä juttelemassa niiden kanssa, kun niillä on vähän tylsää. Sirpa kuoli 5 vuotta sitten ja nyt Taavetti elää yksinään siellä ja sen omat lapset ei juurikaan käy. Ja näin. Sitten käytäisiin välillä vähän koputtaa ovella. Mitäs Taavetti tänään menee? Ja sitten Taavetti kertoo sotajuttuja ja miten neekerit tappoja. Ja näitä juttuja tämmöistä. Niin mä uskon, että se olisi hirveän kiva. Mutta silti ruuditte se aivan niin, että mun ei tarvitse törmätä mun naapuriin. Joo. Niin. Mä oon vienyt tämän niinku tekopyhyyden niin pitkälle, että mä joskus jopa saatan puhua muille ihmisille niin, että kun nykyään ei enää pidetä niinku naapureista huolta. Kukaan ei tunnu toisiaan. Ja siis asutaan kerrostaloissa ja naapureita, niin ei tiedetä, mikä niiden etunimi on enää. Mä oon silleen, no ei se kyllä loppujen lopuksi vittu ollenkaan huono asia. Silloin kun asuit kerrostalossa, niin ollut hissi? Onko ollut hissi? Niin. Ei ollut. Ei ollut hissi? No ei ole kyllä, ei olla asuttu hissillä. Aikuisena en ole asunut hissillä, mutta anyway. Niin, ootko törmännyt, jos oot kuitenkin mennyt kerrostaloon, missä on hissi? Niin, ootko törmännyt semmoiseen ilmiöön, että ainakin siis ennenhän hissit oli se, että ne pysähtyi siihen kerrokseen, mihin ne on tilattu sun muuta. Mutta sittenhän ne rupesi tekemään niitä hissejä, että jos sä olit vaikka 3. ja joku halusi 5, niin sehän totta kai fiksumpaa käydä noukkii se 5 ja tullaan alas 3 kautta ja näin. Ding. Kuinka monta kertaa oot joko itse törmännyt tähän ilmiöön tai oot itse tehnyt tämän homman, on se, että sä oot vaikka siinä 3. Sä haluat hissin. Sitten sä huomaat, että se meneekin 5. Se menee yläkertaan. Sitten sä lähdetkin rappusilla alas. Ja sitten kun sä tuut sieltä 5. joka kerta. Kun tuut 5, se pysähtyy siihen 3, että sä oot no vittu, tuleeko sieltä kukaan? Niin, ootko nähnyt? Ja se pysähtyy siinä 3 just niin kauan. Että se kerkii alas. Se kerkee tuosta ulos. Ja ehkä jopa autoon, tai mihin nyt sitten ikinä ootkaan mennyt. Kuka vittu se oli? Ei voinut vittu pysähtyä. Siis tapahtui siis tosi usein. Sekin, missä asui se, me asuttiin siellä 5. siellä pöytähuoneessa. Niin, mä tiesin jo. Mä olin tottunut siihen, että jos se meni 3 pysähtyi, niin ei sieltä kukaan enää tuu. Mä avasin aina se oven vaan. Se oli nopeasti. Se tavallaan reagoi siihen, että se oli ovi auki. Mä tiesin sen. Mutta ootko itse tehnyt tätä samaa asiaa? Olen kyllä. Joo, mä oon sama. Myönnän myös itse. Tämähän johtui ihan vaan niistä naapureista, koska tiesit, että jos se meni tiettyyn kerrokseen, niin se oli aina suurin piirtein selvillä, kuka sieltä on tulossa. Niin sä et halunnut. Ei se, että sä tiesit, että joku on tulossa, niin. Mutta sitten kun sä näit, että vittu se meni sinne, todennäköisesti se on se. Vittu silleen, että no en vittu todella. Mutta teitkö ikinä myöskään sitä, että et lähtenyt rappusiin, vaan menit takas sisälle? Ja kuuntelit korva kiinni siinä ovessa, kun se meni alas ja kuulit kulku-ovi aukeaa kiinni. Sitten olet, okei. Asuinhan mä faijalla vähän aikaa. Niin, ja nyt olet siellä nyt. Niin se 3. Joo. Joo, kyllä. Asuinhan mä siellä. Tää tulee mennä just siitä, kun se 3 oli semmoinen kerros vielä, mistä pystyt itse lähteä menee. Ja 3 on niin ihan ok kävellä vielä rappussa. Niin ja samaan aikaan myös 3 on ihan ok kerros pyytää hissiä. 2 ei. 1 vittu sä oot patalaiska, tai sut puttuu jalat. Jos tilaat 1 hissi. Siis kun siinä pitää olla jo laisku. Se vaatii antaumusta, semmoinen omistautumista sille asialle. Koska riippuen missä kohtaa hissi on, niin suunnilleen kävelet yhtä pitkään sinne hissille, kun kävelisit alat portti. Niin kuin sä odotat, että se tulee se hissi.
Ja sitten jos hissi on tullut siihen sun kerrokseen, sitten sä rupeat katsomaan, kuka vitun laiska tän tilassa on. Kuka vittu tilasi ykkösen hissi? Missä se pyörätuoli on? Niin. Ja sä tiedät, ketkä siinä kerroksessa asuu. Sä oot selvää. Mm. Mut joo, niin kuin sanoin, mun mielestä edelleen pitäisi pitää naapurista parempaa huolta. Mä uskon tähän vakaasti, mutta en mä niin elä. No, en todella. No. Voidaan käsitellä yksi aihe tässä. Me ollaan sivuttu tätä. Mä oon monessa podcastissa. Ja tämä on mulle aika tärkeä aihe, koska mä haluan, että se rupeaa vituttaa mua. Mutta kun mä oon huomannut myös, että tämä asenne on muuttunut yhteiskunnassamme. Niin kuin säkin äsken puhuit siitä, että olisi hienoa, kun olisi se, että yhteisöllisyyttä olisi enemmän. Mäkin vakaasti, niin. Vaikka mä en niin kuin... Kyllä mä edelleen uskon siihen, vaikka mä en usko siihen. Mutta siis, niin kuin mä totesin tämän yhden naapurin kanssa, mikä asuu tässä ihan meidän lähellä, niin tommonen on se, minkä mä niin kuin, että moi ja menoksi. En tiedä hänen sukunimeensä, etunimeensä, mä tiedän suurin piirtein, ketä siinä asuu, ja hänkään ei halua tietää musta yhtään enempää. Ja jos se kysyisi multa että hei, mä näin, että sulla on tossa auton tunkki, mä haluaisin vaihtaa renkaat, voit sä lainaa, mutta kuule hei, totta kai. Kun sä asut siinä ihan vieressä. Että jos se ei tuu mulle takas, mä tuun hakeessa. Totta kai mä lainan. Tai vesiletkuu, ihan mitä tahansa. Voisin lainaa. Ja tuut sä auttaa mua muutossa. Mä sanon, no nyt on vähän kiire, en oo tulossa. Mutta jotain pienempää voi kyllä tekemään. Milloin sä ajattelit muuttaa? Ensi lauantai. Joo, just silloin mulla on just silloin aivokalvon tulehdus, että en ole tulossa. Nyt just vähän rupeaa toi HIV siinä vaiheessa varmaan sattuu. Niin, mutta siis yksi mikä mä sanoin, niinku, mikä on ainakin Eddie Izarin yhdessä niinku joku stand-up-spessus se oli, niinku, että be polite, että ollaan vaan ystävällisiä, niinku, tai kohteliaan. Niin. Se riittää. Kyllä. Se riittää, niinku, että jos aamuisin näkee, se, miten se sanoo, se itse sanoo, morning, sitten se kävelee vähän aikaa, can stand man myself. Mä sanon, että can stand man myself. Ei voi kestääkään sitä ihmistä. Mutta silti sanoo huomenta. Kyllä. Tää olisi se taso, mihin mäkin olisin niinku tyytyväinen. Ei meidän tarvii olla tuo niinku sydänystäviä ja laulaa niinku ylistyslauluja naapurista, kun se ei heittelekään sitä naulasta palikkaa sinne. Vaan tommonen just, niinku, että kohteliaisuus. Moi ja fuck off. And off we fuck. Tää on ihan ok. Mut sen mä olen huomannut, että niinku tää itsekkyys on tullut. Ja nyt mun on pakko nostaa tästä esimerkki Auri Kananen, että tämä siivoja tyttö. Menin nyt tytöttelemään. Pyydän anteeksi. Hän on nainen. Aikuinen nainen, ei ole tyttö. Hän on tehnyt siis ison tilin sillä, että hän on myynyt paljon mainoksia omiin siivousvideoihin. Eli hän ei niinkään sillä siivoamisella on tienannut, vaan on tehnyt TikTok-videoita, YouTube-videoita ja sitten mainosrahalla. Plus esimerkiksi teki tämmöisen erittäin niin kuin isänmaata kunnioittavan ja näyttää, miten paljon rakastaa isänmaataan. Myi mainostilaa itsenäisyyspäivän juhliin sillä, että oli pukeutunut niin kuin sponsorin niin kuin Scrub Daddyn näihin siitä aineesta tehtyyn mekkoon tai hameeseen, mikä se ikinä olikaan. Se oli kaikkea Scrub Daddyn juttua. Eli hän myi siis suoraan mainostilaa sillä, että hän meni linnaan. Totta kai nykymaailmassa tämähän on vaan, tää on out of the box thinking ja selleen sä teet rahaa, kun tekee rahaa, niin kaikki asiat on tavallaan niin kuin sallittuja. Ja nyt tää niinku rupeaa nostaa tämmönen niinku, ainahan mä oon tiedetty, että rikkailla niillä on omat säännöt. Et nykyään niinku tääkin ihminen, hän on rikastunut nopeasti, joten kaiken näköinen empatia, ei varmaan ikinä ollutkaan mitään empatia sun muuta, mutta empatia ja muuta kohtaa on hävinnyt ihan täysin. Nyt se voi sanoa niinku julkeasti. Ja kun mä sanoin, että tää on niinku yleistynyt enemmän semmoinen, niinku, että ihmiset on ihan rohkeasti omalla naamallaan itsekkäitä. Ja hän oli heittänyt tämmöisen heiton, että kun hänellä on tätä rahaa nyt on niin vitusti, että jos hän ajaa autolla, ei ole parkkipaikkaa missään, hän menee ihan vaan semmoiseen pysäköintikieltopaikkaan, että hän ottaa sitten sen sakon ja maksaa vaan, koska
Se helpottaa hänen elämäänsä. Se oli jotenkin, että raha helpottaa hänen elämäänsä ja nopeuttaa sitä, koska ei tarvitse parkkipaikkaa, että mä voin jättää sen auton siihen. Mä oon nähnyt jossain tämän saman otsikon. Joo, se kuva oli, mikä oli. Blondinainen. Joo, kyllä. Se seisoo siinä ja sitten siinä alhaalla on semmoinen otsikko. Joo, että raha helpottaa ja nopeuttaa elämää. Se niin kuin, että ei enää edes peitellä sitä, että hei, kuulkaa persaukiset. Ne säännöt muuten, niin ne on teitä köyhiä varten. Että niin kaikkea murhaa pienemmästä me selvitään. Ja murhastakin päästään ehkä tapolla, jos on hyvä asia. Niin. Että niinku, mitä tämmöisiä ajatuksia sulle herättää tämmöisissä niinku ihmisissä? Niinku, sitten kun sanoit, että niinku, olisi kiva, kun kaikki tulisi toimeen. Mikä on ihan kiva. Sitten kun sä kuulet jonkun tommosen kommentin, niin oot sä vähän sellainen, että niin, no, jos suurin piirtein kaikki tulisi toimeen. Haluaisitko sä tulla toimeen tommosen Auri Kanasen kanssa? Näitä kanasia on kuitenkin maa täynnä meilläkin. Varmaan sielläkin. Mä uskon, että Auri on just Auri. Hän oli Auri vissiin. Aivan. Ei mitään haittaa, mutta se kuitenkin. Ja on just niitä semmoisia ihmisiä, joiden kanssa ei ikinä vaan tule toimeen. Joo, niin on. Ja sitten kun mitä pidempään niiden kanssa viettää aikaa, niin ei edes halua. Joo. Sille... Meillä on duunissa muutama niitä semmoisia. Yksi tulee ensimmäisenä mieleen, jäänkö mainitsematta, ei ole meidän tiimissä, mutta noin, niin lopettanut niin kuin yrittää. Joo. Niinku... Mä en edes tervehdistä enää. Ei jaksa enää. Et ihan sama, oot sä ihan just tommonen kuin sä oot. Mä oon tämmönen kuin mä oon. Meidän vesi ja öljy ei sekoitu koskaan keskenään. Ei lähetellä joulukortteja. Ei, että mitä jos sä imet vaan parsaa ja mennään näille. Niin, ja kaikilla on Tässä on mun tontti, niin. Jos tulee kalikoita, niin tulko. Niin, antaa kalikoitten olla. Mutta siis, niin, tää on siis... Joo, kyllä, en mä jotenkin jaksa. Musta tuntuu, että me ei varmaan niinku huoltaisi naapureita hirveän kauan. Ei. Ja just tommonen noin... Nyt tohon sun öljy- ja vesihommaan, täältä tuli nyt kommenttia, Tomi Kutsenilta terveisiä, että tarpeeksi vain lämpöä ja vispilää, niin vesi ja öljy emolkoituu. Elikkä, kuten sen sanoisi kansankielellä, tarpeeksi kun vatkaat, niin kyllä se siitä sekoittaa. Ootko koittanut vatkata tämän öljyn? Haluatko Tomi nyt tässä kohtaa, että mä rupean vatkaamaan tätä työkaveria? Jos minä nyt tulkitsen herra Kutsenin viestiä, niin kyllä. Jos sä haluat tehdä miten läpi... tekitkin sitten sillä lailla, että ottaa semmoisen räpin ja laittaa sen naamalle ja sen veden siihen räppiin ja sitten pispaa. Emulkoituuko se siinä? Dieseli toimii paremmin kuulemma. Niin. It's not waterboarding if you use diesel. Niin itsehän en kannusta väkivaltaa. Eikä tässä podcastissa millään tasolla lähde kannustamaan. Mutta jos mä sanon, että jos sä laitat sen rätin sen naamalle ja kaadat sitten vettä tai diiseliä siihen naamalle ja jatkat vispaamista, väitän, että jossain päin pimeätä verkkoa sille löytyy katsoja. Että sä pystyt tekemään rahaa myös tälläkin. Kyllä. Mutta vain pimeässä verkossa. En lähtisi ihan julkiseen, en edes OnlyFansiin, koska ne kuitenkin pystytään aika hyvin purkamaan. Että VPN ja... Pystytään. Että VPN ja pimeätä verkkoa kuule päälle, niin mä väitän, että ei muuta kuin rahaa tilille. Miten helposti ne pystyy? Ihan vaan kysyn kaveria. Aika hyvin. jos oot mennyt sinne omalla... No jos sulla on semmoinen läppäri, mihin sä et ole luonut minkäännäköisiä mitään tunnuksia. Ei, että mä olisin tehnyt tämmöistä. Mä olen utelias. Mä olen utelias ihminen. Utelias ihminen. Jos sä haluat pitää sun läppärin ihan puhtaan, sä et anna sinne mitään tietoja missään kohtaa. Lataat VPN
Tor-verkon ja palvelin pystyy. Otas vähän hitaammin. Ostat uuden läppärin. Joo. Joo. Se antaa Onko kuitenkin, väliä, se antaa että kuitenkin, minkä se antaa merkkinen kuitenkin ton läppäri? Mac-osoitteen sieltä paska kyllä ulos, mutta jos sulla on VPN, niin se pelastaa paljon. Joo. Mulla oli myös jossain vaiheessa sellainen tupla VPN. Eli se meni 2 osoitteen kautta. Joo, se on. Tai siis mä oon kuullut, että semmosia on. En mä tiedä, niin ei mullakaan missään. Mut Joo. takaisin aihe Kanaseen, niin vähän pelottaa semmoinen homma, että onko se vaan nyt tämä aikakausi, koska nythän se heilurihan meni jossain vaiheessa sinne niin kuin suvaitsevaisuuden suuntaan aika pitkälle. Ja sitten kun heiluriliikkeessä on aina se, että kun se menee niin pitkälle kuin se menee. Mutta kun se enää ei pääse, niin fysiikkahan tekee sen, lähtee sen toiseen suuntaan. Painovoima. Ja niin. melkein tekisin sen käsiliikkeen näyttääkseni, että mihin suuntaan se on menossa. Tän ylemmässä se ei lähde, koska minä tiedän, että tästä tehdään jonkunnäköinen klippi. Nyt se heiluri on menossa sinne siihen suuntaan, niin tämmöiset kannalliset on aika hyvin niin kuin esille. Mutta kun mä oon ihan sitä varma, niin kun mä kirjoitin tuonne someenkin, että eihän nää niin kuin haluis, siis tällä kanallisella oli vähän tämmöisiä niin kuin harmaan alueen verokikkailuakin, että jäi vähän siitä en tiedä kiinni, mutta oli vähän holding-yhtiö, siis kaikki on sallittua. Nämähän on sallittuja, mutta sehän on aina, että jos on sallittua, niin totta kai, jos moraali antaa myötä, ja näillähän moraali yleensä antaa myötä. Mutta kun nehän ei halua maksaa, ne ei halua maksaa veroja. Mutta ihan varma sitten, kun tämmöiset kanalliset, niin kun ne menettää kaiken. Jos ne käy jotain, terveys menee, raha menee, kaikki lähtee. Niin mitä ne on huutamassa ensimmäiseksi? Mitä veikkaat? Kenen pitää pelastaa? Se valtio, jolle ei ole maksettu veroja, että ne voisi auttaa sitä. Et vähän samaa nyt tähän niinku. Kyllä mä ihmettelen, miten meillä on vielä edelleenkin on niinku tämmöinen veronkierto. No totta kai, en ihmettele miksi se on, koska totta kai ne rikkaat on jonnekin pakko se raha piilottaa. Meilläkin on niinku isoja yrityksiä Suomessa, jotka maksaa helvetin vähän veroa Suomeen, mutta heille leikataan sitten noilta työttömiltä, että ne nyt saisi vahingoskaan niinku 200 € lisää, koska töihinhän niiden persaukisten pitäisi mennä. Se, että niinku satoja miljoonia valuu jonnekin ihan muualle, niin se on tärkeämpää sitten kyllä. Mutta joo, en mä tiedä lähteekö vähän liian poliittiseksi touhuksi nyt. No en mä tiedä, mutta siis mun mielestä kommunismi on toiminut tähän asti tosiaan. Siis sosialistinen kapitalismi. Sorry. Mikä on Kiinan demokraattinen sosialistinen Kiinan sosiaalis-kapitalistinen demokraattinen tasavalta. Demokraattinen tasavalta. Joo. Ympyrä sulkeutui Kanasen kautta. Kyllä. Me pitäisikö ympärän sulkeutua tässä kohtaa? Ootko koska viimeksi miettinyt diktaattoria? No ennen, mutta kyllä mulla varmaan nyt tulis mulla päähän pätkähtäisi. Voitaisiin vetää loppuun diktaattoriajatus. Onko sulla joku? Joku mä oon miettinyt tässä, että siis muistan, että silloin joskus, kun varmaan ensimmäistä ja ainutta kertaa, en ole ihan varma, mutta ollaan tästä asiasta puhuttu. Niin. Silloin joskus 10 vuotta sitten, kun aloitettiin tämä podcastin teko, niin silloin puhuttiin siitä, että pitää ottaa media haltuun. Joo. Niin mun mielestä, jos otetaan, Elon ihan, tämä taksiautoilija ei päässyt nyt meidän podcastiin mukaan. Se ei vissi, kumpikaan heistä ei nyt päässyt. Se tekee 16-tuntista työpäivää, mutta just satuttiin silloin, kun se nukkuu, niin vetämään tämän meidän podcastin. Mutta siis siellä on vähän käynyt nyt sillä lailla, että media on otettu haltuun. Mm-hmm. Juu, nehän se on ihan täysin askelmerkit. Asioista on tehty pyhä. Eli otetaan nyt vaikka hänen autonsa nyt tähän. Mm-hmm. Ja niitä kun siellä valtakunnallisesti ja sitten myös hyvin yleismaailmallisesti nyt raportoidaan pitkin poikin Saksassa maalaillaan
siniseksi Teslat kauppoja ja Svastikaare. svastikaareja. Ja nythän siis Amerikassa tästä on tehty kotimaista terrorismia. Totta kai, niinhän se on. Et jos sattuu käymään niin, että ryslerikauppaan menet ja maalaat sen vihreäksi, se ei ole kotimaista terrorismia. Tai Fordi. Jos sattuu olemaan vahingossa mennyt tippa sinne Teslan puolelle, niin se on kotimaista terrorismia. Mitäs sitten, kato, kun niitähän valmistetaan ympäri maailmaa niitä autoja. Et niin kuin Saksassakin on valtava Teslan niin kuin tehdas, ihan siis järkyttävän kokoinen. Ja sitten se on kuitenkin, niin kuin, sitten sanotaan, että jos Tesla ei tuhoa, että se on kotimaista terrorismia, niin muistikohan Trump nyt, että myskihärkähän on lähtenyt Etelä-Afrikasta. Vaikka hänellä onkin siis kaksoiskansalaisuus niin kuin tuonne Jenkkeihin ja Kanadaan. Ja minkä kansalaisuus, minkä se niin, minkä se haluaa ostaa, koska rahalla saa, hevosella pääsee, meidinkin on nyt sitten ihan ok. Niin sun ajatus oli menossa, miten mietin sitä, että Trumpihän ei varmaan tajunnut tätä asiaa, että myskihän ei ole ihan oikea aito jenkki. Mut siis, minkä takia ne muuten häätää niitä siirtolaisia nyt pois, mutta minkä takia ne ei häädä sitten maskia pois? Mä en tiedä, onko sillä 300 biljoonalla nyt sitten jotain tekemistä tämän asian. Saattaa olla. Miljardilla. Sitten Kutseen heittää vielä yhden tommosen askeleen, sanoo, että media haltuun. Niin tässä on tämmöinen kuin abstraktin vihollisen luominen, jota vastaan kansana taistellaan, kuuluu myös blueprinttiin. Mm-hmm. Joo. Ja sitten yksi oli myös se, että etäännytetään niin kuin vanhoista liittolaisista, mitä nyt on tehty ja aika hyvällä kädellä. Tehdään siitä ihmisestä jokaisen valtion, niin tässä kohtaa nyt siis, puhun tällä yleismaailmallisesti näistä diktaattoriajatuksista, niin itsekin tekisin niin, että minä olen niin kuin pyhä. Niin. Siis minä henkilökohtaisesti itse siinä kohtaa olen niin kuin Jumalasta seuraava tavallaan. Että niin kuin, ylempänä. Jos minua vastaan tehdään jotain, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala on vastaan. Niin. Ja siihenhän siis niin kuin uskontahan on ollut niin kuin nyrkki Teslanin. Että uskonnolla ensin niin kuin vangitaan tämä kansa tavallaan niiden ajatukset, ja sitten minä olen sen uskonnon ylin edustaja täällä maata. Eli jos minua vastaan mennään, niin mennään Jumalaa vastaan, niin se on totta kyllä. Jumala vastaan, mikä sitten Jumala siinä kohtaa onkaan, se Tesla tai Eloni, niin, tai tässä kohtaa minä siinä. Niin, tämäkin asia rupeaa olemaan aika hyvin hanskassa. Joo, siis musta on hauska, siis jälleen kerran tämä termini hauska, mutta niin kuin mielenkiintoista huomaa, niin kuin, että mietin miten nopeasti tässä ei ole mennyt edes, meillä ei edes vielä kevät on, niin kuin, se on päässyt vasta niin kuin vähän alkuun meillä päin, teillä on vähän lämpimämpää siellä. Mä rivasin eilen. Joo, mä huomasin pikku video, mutta siis niin kuin siis koivu ei ole vielä edes hiiren oksillakaan, tai mikä se on se, onko se hiiren oksa, mikä se on se, hiiren korvalla, niin siinä aikana on kerennyt tulemaan, suurimmasta vapaasta demokratiasta on tullut lähestulkoon fasismivaltio. Se on niinku, onhan tää nyt mielenkiintoista elämän aikaa, niinku, että siis niinku, jos niinku, mut mietitään mikä putki meillä on niinku, lähti koronavuosista eteenpäin. Ja silloin me oltiin koko ajan, että mitä voi tulla vielä. Tää on ollut yhtä satanan paskaputkea viimeisen 4-5 vuotta silleen. No mitäs nyt? Aha. Eikö niinku, tulee vaan koko ajan semmoinen, että nyt ottaa enää vaan mielenkiinnolla sellainen, että no mihin tää päättyy? No siis, että se paskafiilis on tavallaan, se on päässyt, tietää sen, se on tuolla koko ajan. No tää nyt on tätä, hei, oliko tää jo meillä vielä, mutta me tietää kuitenkin, kun tapahtuu siellä, niin se jossain vaiheessa, se on se iso tuuletin. Jenkit on nyt, USA on iso tuuletin, se pörisee tälleen. Ja sinne osuu nyt ihan valtavakin kasa paskaa. Sinne osuu koko ajan paskaa.
Ja se nyt se kerää sen paskan, ja sitten se hengattaa sen jossain kohdalla kaikkien muiden päälle. Niin nyt on semmoinen niinku, tavallaan henkisesti on päässyt vähän siitä niinku negatiivisesta niinku sen kanssa voitolle sinuiksi, ja on silleen vaan niinku, että noni, mitä tästä tulee? Sadetakkia päällä. Millaisia skönttejä? Onko siellä maissia seassa? Mutta siis henkilökohtaisesti tässä nyt odotan sitä hetkeä, kun Tanska hyökkää Grönlantiin, koska se tapahtuu. Niin. Ai, miksi? Siis menee vaan, niin, no jos jenkit sinne, niin. Vähän niin kuin Ukraina hyökkäsi Ukrainaan. Niin, totta, joo, tosiaan niin. Aivan, joo, Tanska hyökkää Grönlantiin itsensä kimppuun, joo. Siinä onkin skenaario, mitä ei ihan jokainen pysty ajattelemaan. Gudzen heittää, jos muutos ei ilmiinny mielikuvitukseen, niin kuvitellaan tilanne, jossa Venäjä kääntyisi puolessa vuodessa aidosti liberaalidemokratiaksi. No joo, toi on se vastakohta, kyllä. Ai että, se kun tapahtuisi nyt, niin kaikki on kääntynyt ymmärrys, kaikki on sellainen vähän. Viimeistään siinä kohtaa niin kuin kaikki tajuu, niin kuin, että elämä oikeasti onkin simulaatiopeli. Tää oli. Nyt vittu riittää oikein. Tähän vielä ollaan uskottu, mutta mitä vittua? Joo, tää Simsin laajennuspaketti on ihan paska. Buutataan peli. Ihan vitun lauta. Nyt, hei, nyt riittää. Joo. Nyt riittää. Joo. Tää menee överiksi. Onko sulla ikinä tullut semmoinen olo niin elämässä, kun sä mietit, kun sun on tapahtunut jotain tarpeeksi paljon paskaa, sit sä oot vaan niin yrittänyt mennä sen läpi, että joo, mä tiesin, että tää on simulaatio. Sellainen, niin kuin, että tässä ei tässä... Joskus. Ei tässä muualla mitään muuta. Tai siis silleen, niin kuin, että siis kaikillahan meillä on ollut, niin kuin, mä uskallan väittää, että aina välillä elämässä tulee paskaputkia, niin sanotusti. Elikkä yksi asia menee vituiksi, ja se ei ole niin paha asia vielä, mutta sitten niin kuin toinen asia menee vituiksi. Sitten on silleen, että no niitä sattuu. Kolmas asia menee vituiksi. Sitten on silleen, että no, näähän tapahtuu aina kolmissa. Niin. Sitten 4., 5., 6. ja 7. asia menee vituksi. Sitten on silleen, että nyt on semmoinen kuukausi, että pikkasen mennyt pörsöön. Joo. Niin silloin tulee yleensä semmoinen, että pakkohan tänne on. Oot vaan sellainen, että psyyke ei kestä enempää vaan sen. Tää kuuluu simulaatioon. Että sattuuhan näitä. Että tämmöistä tää nyt sitten on, että joku tää nyt sitten pelaa mun hahmolla. Niin vetää kokkelia ilmeisesti toista viikkoa nyt sitten putkeen. Saatan. Ei tää niinku, ei vaan enää suju. Joo. Että nyt on niinku cheat-koodit unohtunut. Ja tää Simsin laajennuspaketti on kyllä nyt pelattu ihan loppu. Työpaikka menee alta kohta. No. Mitä vittua? Joo, mä oon siis mun mielestä toi diktaattoriajatus voidaan jättää, että onko se vähän niin kuin laajemmin diktaattoriajatus käsiteltyä. Niin, koska mä allekirjoitan tämän niiden taktiikan kyllä. Niin kuin, kyllähän mä itsekin tekisin ihan samalla. Niin, jos olisin diktaattori. Jos olisin niin. No. Mut hei, me rupeaa olla kello sen verran, tässä on taas 1.45, mitä pitää pistää jakoon. Niin, kato, taputellaanko me diktaattoriajatukseen tämä homma? Ja todetaan vaan siihen, että jos tarpeeksi paljon tulee paskaa elämässä, toteaa vaan, että no simulaatiohan tää oli. Mitä mä siinä nyt enää sitten pystyy tekemään? Niin. Kädet ilmaan sanoo vaan, no ehkä se puuttaa pelin ja tää, katsotaan mihin tää menee. Sadetakki päälle, eihän siinä. Niin, simulaatio tää oli, sadetakki päälle ja toivotaan, että kakassa ei ole maissia hirveästi. Tai pähkinä. Pähkinä tai maissi. Maissi ei sula ikinä. Kokeilepa se, syöpä maissia eikä paskaa. Toimiko se saman tien vai niin pitääkö venttää? No yleensä kauan siinä kestääkään. Päivä. Okei, ei mitään. Mun mielestä näihin iloisiin pohdintoihin, että kuinka kauan kakka menee läpi, niin voidaan päättää, että... Se on hyvin yksilöllistä. Joillain se menee viikoissa ja joillain sekunneissa. Mutta
sehän on nyt, tästä pakko sanoa loppukaneettina vielä, että tämähän on paras tapa testata, että miten kauan sulla ruoansulutus kestää, on just syödä maissia. Nimenomaan. Timingi. Ja laittaa se kello pyörimään. Kyllä. Sitten se pystyy En periaatteessa... mä tiedä, miten sä laitat kellon pyörimään tekemällä niin, mutta... Se on sekuntikello. Sekuntikello. Eikä se mitään pyörissä. Pyörii se. Pyörii se. No. Maissi. Aha, töpselin. Maissin kuoret eivät sula, mutta sisäosa sulaa. Voi vittu. Tomi tietää ihan liian paljon asioita, millä ei Maissin kuoret ei sula, mutta sisäosa sulaa. Todellisuudessa kakan seassa olevat maissin kuoret ovat tänä kakkaa. Noin. Mä voisin sanoa, että ton parempaa lopetusta meillä ei voi olla. Kakkaa sisältävä maissi. Tuntuu joskus, että sä olet Joni se maissin. Tuntuu. Mä olen elämän maissinkuori kakkavuoren sisällä. Oman elämän maissin. Kyllä, joo. Oman elämänsä maissin. Kiitos Tomi tästä mielikuvasta. Minä lopetan tämän podcastin nyt tähän. Mun mielestä tästä saa yhden teepaidan taas. Saa. Teepaita on postissa. Oman elämän maissin. Ja mulla on hirveä kusia taas. Noniin. Me pistetään seuraava podcasti taas tulemaan kun... Syökää maissia. Syökää maissia. Noniin. Maissi kaupoilla. Hei hei.